Haluatko sä ulos, haluatko? Haluatko ulos, Mifu? Haluatko? Niin. Kerro, miten paljon sä haluat ulos. Kerropa. Kerro, miten paljon sä haluat ulos. Niinkö? Näinkö paljon? Niin, kerropa. Niin. Niin. Mihin sä, Mifu, haluat mennä? Minne? Minne sä haluat mennä? Minne? Kerro. Niin. Kerropas, mihin sä haluat mennä. Niin. Ulos. Niin. Niin. Sinne niin. Kun sä et saa mennä sinne, kun sä kiipeät kaiteelle. Niin, et saa mennä. Niin, et saa. Niin. Niin. Ai jaa. Voihan nenä. Mitäs jos menisit vaikka nukkumaan tonne koppaan? Eikö?